Lentueen ohjaajat söivät utissa aamiaisensa kaikessa rauhassa, vaikka tietenkin täysissä lentovarusteissa. Odotimme kuitenkin jatkuvasti tietoja pohjoisesta, ja minäkin puolestani puin laskuvarjon ylleni sekä määräsin mekaanikot käynnistämään konettani. Kello 11.50 alkoi tullakin viestejä Savon radan varrelta, missä seitsemänkoneinen muodostelma oli matkalla etelään. Olin ensimmäisenä valmiina ja seurasin radiolla vihollismuodostelman kulkua. Partioni käskettiin ilmaan, mutta siipikoneeni ei näyttänyt saavan tarpeeksi kierroksia moottoriinsa. Näin ollen nousin yksinäni parhaalla nousukulmalla pohjoiseen. Pilvet olivat jo utin päältä häipyneet ja silmiini kimalsivat auringonpaisteessa komealta näyttävän pommituskonerivin vaaleat vatsapuolet. Laskin niitä olevan 7 kappaletta. Vasemmalla lensi 3 koneen kiila ja siitä oikealle oli 4 melkein rivissä. Kaarsin oikean kautta etelään ja jatkoin nousua. Tällöin olin hetken aikaa etuampujaan tulisektoreissa, mutta he eivät nähtävästi auringon vuoksi minua huomanneet. Kun pääsin pommituskoneiden korkeudelle, olin jo 500 metriä niiden takana. Täydellä kaasulla ryhdyin taka-ajoon ja valitsin uhrikseni vasemman siipikoneen, joskin 3. vasemmalta oli taimmaisena ja sen takaampujan tuli tuntui vaaralliselta. Ollessani 300 metrin päässä rävähti koneeni epämiellyttävästi. Olin ilmeisesti ajanut vihollisen luotisuikkuun. Aloin ammunnan noin 200 metrin etäisyydeltä lyhyellä sarjalla vasemman koneen runkoon. Valojuovat näyttivät osuvan maaliinsa ja tein samalla lailla hiljaiseksi äsken mainitun vaarallisen koneen taemman KK-ampujan. Vielä tarkka tähtäys samojen koneiden oikeanpuoleisiin moottoreihin, mahdollisimman lyhyet painallukset liipaisimeen, ja molemmat viholliskoneet olivat palaen matkalla sinne, minne pitikin. Taisin jo välillä hurrata ja heitin fokkerini muodostelman oikealle reunalle. Kävin seuraavien kimppuun aivan läheltä, ja koneet olivat tulessa sitä mukaan, kuin olin saanut niihin 2 tai 3 aivan lyhyttä sarjaa. Oikealla näkyi aikaisemmin savunut ja muodostelmasta eronnut kone jo syöksyvän roihuten maata kohti. Nyt olin ottanut päämääräkseni joka ainoan tuhoamisen. Toiset kääntyivät kuin kirjan lehdet palaen pois muodostelmasta. Toiset tekivät uljaan pystykäännöksen ohjaajan kouristuksen vetäminen. Sameuskerroksen läpikuultava punainen tammikuun aurinko paistoi koko ajan minua vastaan, milloin eivät palavien koneiden mustat savupatsaat sitä varjostaneet. Viimeistä edellinen kone oli huomattavasti sitkeä henkisempi kuin edelliset. Siipikiväärini olivat nähtävästi jo tällöin tyhjentyneet. Syttyihän sentään sekin niin, että sain jo käydä viimeisen kimppuun. Sen takaampuja oli aikoja sitten hiljentynyt ja painuin ihan lähellä. Tähtäsin moottoriin ja vedin liipaisimesta. Kiväärit olivat hiljaa. Tein latausotteet ja yritin uudestaan, mutta tuloksetta. Patruunani olivat loppuneet eikä antanut muu kuin palata takaisin. Ilmassa leijaili vielä savupatsaita ja
maassa näkyi palavia koneita. Tarkastelin omaa konettani ja sen mittareita. Elintärkeissä osissa en mitään vikaa havainnut, mutta tasot tuntuivat jossakin määrin muistuttavan sveitsiläistä juustoa. Valmistauduin laskemaan kentälle ja totesin, että laskusiivekepumppu oli epäkunnossa. Siitä huolimatta lasku onnistui, enkä ollut vielä kunnolla päässyt koneesta alas, kun jo mekaanikot tarttuivat minuun heittääkseen sitten minut hurraten ilmaan. Varmasti loisti silloin omakin naamani tyytyväisyydestä. Osumat koneeseeni laskettiin ja niitä oli 23, joista muutamat hyvinkin lähellä ohjaamoa. Koko lento oli kestänyt noin 25 minuuttia, itse taistelu vain 4 tai 5 minuuttia, jona aikana olin ampunut alas 6 vihollisen konetta. Taistelun olivat nähneet paitsi maassaolijoita, myöskin luutnantti Sovelius ja ylikersantti Ikonen, jotka taempana lentäen yrittivät päästä leikkiin mukaan. Jossakin rannikolla he saivatkin kiinni viimeisen DB:n, jonka luutnantti Sovelius sitten Suursaaren edustalla tuhosi.